Kiristin kytkimen melkein, ranni on niin kiinni kuin pysty, ja sitten siitä niin neljänneksi pyöräytin takaisin, niin nyt on tosi hyvä. Perille, se oli vaan joka kunnon hyppy. Vähän siikkiä.
mikään saa lämpimänä. Eikä hyvin mennä. Thank you.
siinä asuu napari, lähti irti halakas paikoilta ja moottorijohto irti naparista ja niin edelleen. En tiedä, menikö se päälleeks kokonaan. Sellaista. Se on kyllä just semmoista puuhaa sitten, että kannattaa olla varovainen, kun hyppii ja pomppii tolleen, kun ei ole mitään suojaa noissa ja mitään vittu. Vähän tympi nyt. Mä otin loputkin ne jahut pois. Tuo alakas tuo koppa tuossa. Tuo tuuletin. Muuten tähän asti ihan hyvin meni kaikki. Hienosti. Hienoja hyppyjä. Kyllähän tässä vielä opeteltavasti. Joo. Vaikka.